No niin, olemme täällä Isojoella Meteorassa ja tämmöiset tuli tilattua. Tämä on Pirion Pakarin laatutuote. Kahvikupin sisältö jäi epäselväksi, en ruvennut kyselemään, mutta meillä on täällä kunnianarvoisa raati. Meikäläisen mukana tällä reissulla on makeustieteiden maisteri Jouko. Ja kahvi oli hyvää ja tarpeeksi väkevää. Loistava. Mites toi Pirion Pakarin makea? Raeviineri on laatutuote. Selvä. Eli aika kovia arvioita on tulossa. Meikäläinen ei ole vielä testannut, mutta tästä lähdetään. Annetaan 8 ainakin. 8 ainakin. Aika kova. Testaan. Kyllä toi kasi on aika lähellä. Tästä jatketaan ja maakuntamatkailu erilaisissa kahviloissa jatkuu.